keskiympyrän. Älä vedä Veera eestä, pidätät ja rentoutat kädet. No, pidätä ja rentouta jo, rentouta jo. Noi just, ei saa vetää. Hyvä. Eli aina pitää pienet pidätteet ottaa ja sit rentouttaa käsi. Noi, hyvä. Tarvittaessa siellä uralla tehkää käyntiin siirtymisiä, jos tuntuu, että hevoset ei kuuntele apuja. Noin ne korjaa Melinda kevennys. Siellä Noora kyynärpäät kylkiin, pidät jalan alhaalla. Näin. Oikein hyvällä tahdilla rovaa Masi tässä. Tosi hieno.